omalta osaltani kerrankin osallistua johonkin haasteeseen ja tää tikis vatsalihashaaste tuntui mun mielestä ihan hyvältä idealta. Mä ajattelin, että tää on tosi hyvä nyt motivoimaan ihmisiä kesäkuntoon ja mä haluan kans omalta osaltani auttaa motivoimaan ihmisiä, joten tästä lähdetään. Eka treeni, 3 liikettä, 10 toistoa per liike ja 3 kierrosta. Katsotaan, mitä tästä tulee.